tuossa pari päivää sitten leikkiä tämän perkeleen kanssa ja nythän kävi niin, että pyydettiin 20 kysymystä ja ei ihan tullut, ei tullut ihan kymmentäkään, mutta arvostan niin paljon kysymyksiä, että vaikka tuli nyt vaan 6 kappaletta, niin vastataan näihin ja vedetään tämä, mikähän tämä nyt olisi, tämmöinen saatanan mollukka joka tapauksessa, niin huivi, mikä tämä nyt oli, habanero. Ja koitellaan kestää jotenkin, en tiedä, veikkaan, että en kestä, mutta koitan ja samalla vastaillaan on kysymyksiä ja sen verran polttoaikaa, mitä kysymyksiä vastailu kestää. Ja yritän silleen vähän, kun on niin vähän kysymyksiä, niin yritän vähän pitemmän kaavan mukaan vastata, niin jos saataisiin sellaisella 5 minuutin polttoaika tuohon noin. Ja en vetele tässä maitoa enkä mitään ja pakko sanoa kyllä, että kyllä on maha ollut kural tänään ja vähän jännittänyt ja pelottanut, että en ole tottunut todellakaan näihin, vaikka kyllä niin kuin chillis tykkää ja näin niin kuin on sanonutkin, mutta kyllä tämä vähän hirvittää ja muutenkin on vähän noita piereskelyongelmia. Ja kaiken maailman, niin voi tehdä tosi kutaa, mutta ei se pitemmittä jaaritteluita, niin lähdetään vetää ja oi vittu. Ei kai siinä, vedetään ja katsotaan kuinka äijä käy. Tämä vittumaus suunta on niin iso. No. Olko ihan ok. Hedelmäinen. Joo. Voi vittu. Tää on ihan, ei vittu, ei vittu, polttaa ihan vitusti. Silmät aivan vedet. Oi vittu. Okei. Okay. Ai saatana. Oi vittu. Okei, okay, elikkä. Eka kysymys oli kuolavalu. Mistäpä? Ei vittu, missäpäin maailmaa laaputti veneen ja kysymysmerkki, mia ja kysymysmerkki. No, mie on syntynyt 77 Kuusaan Koskella. Ei vittu. Miten joku voi vetää näitä haasteita. Ja sen jälkeen asunut Kouvolas nuoruuteni. Siellä on kaikkea hölmöä tullut tehtyä ja vittu. Niin ja sit on toinen kysymys, oletko ammatiltasi kokki? Olen. Muutin
Kouvolasta Lahteen kokkikoulun perässä ja kävin kokkikoulut ja työskentelin vuoden verran kokkina ja selkä ja jalat petti. Ei vittu. Lähinnä ton ylipainopaan vuoksi. Muutenkin ollut vähän selkäongelmia aina. Ja niin se jäi sit siitä ja näin. Mutta on siis kokin paperit. Ei helvetti vittu, tätä sattuu saatana perkeleen. On kuin vittu Silence of the Lambs. Mistä lajista voitit pokaalin? Se on semmonen laji kuin snookeri. Ja nyt joku ei tiedä, se on tommonen biljardin laji. Ja vaikeampi kuin tollainen normaali biljardi. Siinä on isompi pöytä ja pienemmät pallot ja pienemmät pussit. Ja Suomessa ei niin hirveän tunnettu, mutta jonkun verran pelataan. Jos on kiinnostusta, niin ettikää lähin sali tai niitä on yksityisiä saleja ja sitten on noita kaupallisia saleja. Varmaan joku auttaa, se on aivan mahtava laji. Kärsivällisyyttä vaatii ja pitkäjänteisyyttä, että ei opi ihan hetkessä, että jumalauta. Mut joo, snookeri. Ja ite on sitä parikymmentä vuotta harrastanut ja tai ehkä mä alle ja edelleen on hirveästi oppimista, että muutama pian menestyskin tullut, että seniori SM taitaa olla paras menestys, mikä on. Ja oi vittu. No sitten, paraniko puuro vinkkeistä? No nyt valitettavasti, kiitos vaan vinkkeistä ja kannustuksesta ja muuta, mutta kyllä minä totesin, että tuo puuro ei ole mun juttu. Ja kyllä ne on nyt jäänyt syömättä valitettavasti, että katsotaan, jos kokeilisi sit jossain kohtaa. No sit oli ehkä tavallaan helpoin, mutta myöskin vaikein kysymys. Niin mikä on Laapotin yleisin arkkisafka ja sit on paras niinku all time safka? Niin jumalauta, nyt rupeaa helpottaa. Come on! Yleisin on varmaan persaukisena, niin on tommoset makaronilaatikot ja muut. Kyse melkein niin menee, että sen jälkeen kun tuossa sinkuun rupesin, niin aika paljon jäi toi ruoanlaitto. Ja rupesin aika paljon valitettavasti syömään kaikkea valmis paskaa ja muuta, kun ei oikein kiinnostanut. Mutta nyt on taas tämän varsinkin tämän tupen ansiosta, niin vaan ruvennut taas ruoanlaitto kiinnostaa. Ja varmaan tämmöset joo. Ja sitten niin kuin paras on, niin kyllä mie tykkään vittu kun ei aivotkaan toimi, kun saatana. Niin, mitä minun piti sanoakaan? Nyt minä jo unohdin sen. Tuo paella on ehdottomasti paras, että siinä on ensinnäkin niin siinä on variaatio, että se pystyy tekemään niin monella eri tavalla. Se pystyy tekemään halpana, sen pystyy tekemään kalliina. Ja itse kun rakastan mereneläviä, varsinkin äyriäisiä, niin se on kyllä, se täytyy sanoa, että se on lemppariruoka ja siis kiva tehdä myös. Ja koska Hot Wings video varmasti tulee, en nyt osaa tässä lupailla just päivämääriä tai muuta, mutta erittäin hyvä halparuoka ihan varmasti tehdään.
näin, niin tässä nämä kysymykset tuli läpi ja läpikäytyy. Ja saa mulle sinne lähettää kommenttikenttiin kysymyksiin, voi vastata sinne suoraankin sitten ja muuta. Ja tämä oli sitten tämmöinen tempaus. Voi sanoa, että nämä tulee olemaan aika harvas nämä tulisuusvideot, että kyllä toi on aivan vittu hirveetä. Katsotaan, jos tilaajia rupeaa tulee, niin joo, mutta ei kauhean usein kyllä. Mutta hei, kiitos teille ja ei mitään, nähdään kohta puoleen taas uudella videolla. Moro!